Tämän sunnuntain evankeliumi, pannaanpa nyt ääntä lisää, kun nousemme sitä kuulemaan. No niin. Seuraavana päivänä ollessaan lähdössä Galileaan Jeesus tapasi Filippuksen ja sanoi hänelle, seuraa minua. Filippus oli kotoisin Betsaidasta ja samasta kaupungista kuin Andreas ja Pietari. Filippus tapasi Natanaelin ja sanoi hänelle, me olemme löytäneet sen, josta Mooseksen laki ja profeettojen kirjat todistavat. Hän on Jeesus, Joosefin poika Nasaretista. Nasaretistako? Natanael kysyi. Voiko Nasaretista tulla mitään hyvää? Tule, niin näet, sanoi Filippus. Kun Jeesus näki Natanaelin tulevan, hän sanoi, siinä on oikea israelilainen mies vailla vilppiä. Mistä sinä minut tunnet? Kysyi Natanael. Jeesus vastasi hänelle, jo ennen kuin Filippus kutsui sinua, näin sinut viikunapuun alla. Natanael sanoi, Rabbi, sinä olet Jumalan poika, sinä olet Israelin kuningas. Jeesus sanoi hänelle, uskotko jo sen perusteella, että sanoin nähneeni sinut viikunapuun alla? Paljon suurempaakin saa vielä nähdä. Ja hän jatkoi, totisesti, totisesti, te saatte nähdä taivaan avoinna, ja te näette Jumalan enkelien kulkevan ylös ja alas siinä, missä ihmisen poika on. Tämä on pyhä evankeliumi. Kiitos sinulle, Kristus. Vuosia sitten, kun me vaimoni kanssa ensi kerran tulimme tänne Floridaan tätä seurakuntaa vähäksi aikaa palvelemaan, me tulimme autolla sieltä Vancouverin alueelta vähän yli 6000 kilometriä ja ajoimme Jacksonvillen läpi, tiedätte se on tuossa tästä vähän pohjoiseen. Ja siellä oli iso taulu, jossa mustalla pohjalla taulu, joka näkyi liikenteessä ja siinä luki jotenkin näin, the Bible only, vain Raamattu. Ymmärsin sen niin, että tuo julisteen laittajat olivat halunneet julistaa, että meidän ohjeemme elämässä tulisi olla vain Raamattu. Ja se kuulostaa hyvältä, ei siinä mitään. Mutta siinä on mielestäni ongelma. Otan 2 esimerkkiä siitä ongelmasta, mikä siinä voi olla. Te tiedätte, että huomenna täällä mantereella vietetään Martin Luther King Jr.'in juhlapäivää. Ja se muistuttaa niistä ajoista, kun tässä maassa oli orjuus hyvin yleistä. Ja siihen on tässäkin vaalikampanjassa, jota parhaillaan täällä on menossa, siihen on myöskin viitattu, mikä oli kansalaissodan syy. Ja yksi näkökohta on se, että orjuus on yksi syy, että se sota syttyi.
Silloin Afrikasta laivalasteittain tuotiin ihmisiä, jotka myytiin täällä orjaksi. No mikä se ongelma on tähän Raamattuun liittyen? Ongelma on se, että oli niitä, jotka puolustivat orjuutta, sanoivat, että se orjuus on ihan okei ja Raamatun mukainen. Ja sitten oli niitä, jotka ymmärsivät puolestaan, että Raamattu kieltää sen. Ja Abraham Lincoln, joka valittiin toisen kerran presidentiksi, sanoi virkaan astujaispuheessaan näin vuonna 1865. Kummallakin puolella luetaan samaa Raamattua ja rukoillaan samaa Jumalaa. Ja kumpikin vetoaa hänen apuunsa toista vastaan. Siis nämä ovat Abraham Lincolnin sanoja. Eli vain Raamattu, se kuulostaa hyvältä, mutta siinä on juuri tämä ongelma. Toinen esimerkki. Olette kuulleet sanotuksi silmä silmästä, hammas hampaasta, käsi kädestä, jalka jalasta. No se on Raamatussa, se on toisessa Mooseksen kirjassa. Mutta sitten tuli joku, joka sanoi, että mutta minä sanon teille. Siis näin on Raamatussa, mutta minä sanon teille. Ja te kaikki tiedätte, kuka se oli, joka sanoi, mutta minä sanon teille. Hän oli meidän mestarimme. Raamatussa sanotaan näin, mutta minä sanon näin. Eli siinä jälleen on tuo samainen kaksijakoisuus, tai voisimmeko sanoa, eräänlainen ristiriita. Olen tätä kysymystä monesti miettinyt ja itse olen tullut siihen ratkaisuun, että meillä pitää olla mittapuu, jolloin me mittaamme Raamattua. No sekin on aika rohkeasti sanottu. Mikä minä olen mittaamaan Raamattua? Mutta se on sanottava. Mikä on se mittapuu, millä minun mielestäni Raamattua pitää mitata? Se on Jeesus Kristus. Se, mikä ei ole hänen opetuksensa mukainen, me joudumme antamaan sille vähemmän arvoa kuin sille, mitä hän opettaa. Mitä hän sanoo, se on painavampaa kuin mikä muu, mikä Raamatussa on. Raamattu ei siis ole yksioikoinen, tai se ei ole helppo. Mutta sitten on sanottava myöskin se, että ei se Jeesuskaan niin helppo ole. Jälleen pari esimerkkiä. Hän sanoi eräässä kohtaa, missä se nyt sitten oli. Se on Matteuksessa. Hän sanoi, että olkaa siis te täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. Ja kun sitä tekstiä luin, niin ajattelin, että vai pitää tässä nyt vielä olla täydellinen. Niin kuin ei muuten elämässä olisi vaikeuksia. Niin pitäisi vielä olla täydellinen. Mehän tiedämme, että avioliitto on sellainen asia, jossa ihminen oppii ehkäpä eniten itsestään, jos ei muuten ole oppinut. Otanpa siitä esimerkin. Kun nuori mies menee naimisiin, niin hän ajattelee olevansa lähes täydellinen. Ja jos hänelle, kun hän on muutaman vuoden ollut naimisissa, jos hänelle käy hyvin, niin hän alkaa hissukseen tajuta, että no en mä nyt ehkä niin täydellinen olekaan. Ja jos ei hän itse tajua, niin hänelle kerrotaan. Ja te tiedätte, kuka kertoo. Ja jos hänelle oikein huonosti käy, niin hän ei koskaan edes tajua, että hän ei ole täydellinen. Mutta
naisen kohdalla tilanne on hieman erilainen. Kun nuori nainen menee naimisiin, niin hän tietää jo siinä vaiheessa, että ei tuo mies ihan täydellinen ole. Siinä on pikkuvikoja. Mutta nainen on viisas, se ei sano. Sen sijaan se ajattelee mielessä, että kyllä minä ne pikkuviat korjaan. Ja sitten alkaa se korjaustyö. Ja jos onnellisesti käy, niin se onnistuu. Jos huonommin käy, niin siitä ei tule mitään. Ja sitten saattaa olla, että nuo pikkuviat pysyy sen miehen mukana ihan sen loppuun asti. Mutta avioliitossa se on sillä lailla hyvä paikka, vaikka ei se ole helppo paikka, niin kuin ei Raamattukaan ole helppo, ei ole avioliittokaan. Siinä me hioudumme. Meitä hiotaan ja me hioudumme. Ja jos te tiedätte, ja totta kai tiedätte, kun olette merenrannalla täällä ja Suomessa ja kuka missäkin, te tiedätte, että ne kivet, joita meri kuluttaa ja pyörittää edestakas, niistä tulee ihanan pehmeitä, pyöreitä ja suloisia, niin on kiva pitää kädessä. Samalla tavalla avioliitto ja elämä meitä muovaa ja kuluttaa. Ja se on sinänsä ihan hyvä asia. Eräältä entisaikojen viisaalta joku nuori mies tuli kysymään, että pitääkö hän mennä naimisiin? Niin tämä viisas vastasi, että totta kai, mene ihmeessä naimisiin. Jos saat hyvän vaimon, sinusta tulee onnellinen. Jos saat huonon vaimon, sinusta tulee filosofi. Lieneekö hänellä omaa kokemusta? Nimittäin kerrotaan tämä juttu Sokrateesta, joka oli meidän länsimaisen kulttuurin, kreikkalaisen filosofian sellainen suuri hahmo. Eli kumminkin on hyvä. Olet onnellinen, tai olet sekä onnellinen että filosofi. Mikäpä siinä? Se on ihmisyyden koulu, tuo avioliitto. Mutta mennäänpä takaisin tuohon meidän mestariin. Kun hän siis sanoo, että olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Se ei tarkoita mitä tahansa täydellisyyttä, vaan se on Matteuksen evankeliumi siinä Vuorisaarnan jälkeen tämä kohta. Jeesus on juuri puhunut siitä, mitä se taivaallisen isän täydellisyys on. Ja se taivaallisen isän täydellisyys, yksi kohta on se, että hän antaa aurinkonsa paistaa niin pahoille kuin hyvin. Jumala tämän mukaan ei jaottele hyvyyttänsä, vaan hän antaa sen paistaa niin pahoille kuin hyvin. Eikä siinä vielä kaikki. Hän sanoo, että rakastakaa niitä, jotka teitä vihaavat. Se on jo niin iso juttu, että semmoiseen täydellisyyteen ei ihminen pysty. No vielä tuosta täydellisyydestä, ehkä olette tämän kuulleetkin. Mies oli mennyt naimisiin lesken kanssa. Ja sitten saarnamies saarnasi juuri tästä, että pitäisi olla täydellinen ja sanoi, että miten Jeesus oli täydellinen. Ja sitten hän rupesi kysymään seurakunnalta, että onko täällä ketään, joka on täydellinen. Oli aivan hiljasta. Ja sitten hän vähän korotti ääntä, että onko täällä ketään, joka olisi täydellinen. Ja aivan oli jälleen hiljasta, kukaan ei noussut ylös eikä nostanut kättä. Ja hän vielä kysyi uudelleen, että onko täällä joku, joka on täydellinen. Ja sitten siellä kirkon perällä nousi pieni mies ylös. Ja saarnaaja korotti ääntänsä ja sanoi, että oletko, ja viittasi hänelle, oletko sinä täydellinen?
Niin se mies vastasi, että en minä, mutta minun vaimoni ensimmäinen mies. Voimme kuvitella, millaista keskustelua siellä käytiin. Hän oli mennyt lesken kanssa näin. Täällä ollessa vierailin useankin kerran tuolla suomalaisella lepokodilla. Ja siellä oli eräs henkilö, joka esitteli itsensä sanomalla, että minä olen se syntinen siiri. Jotkut teistä hyvin muistatte Siirin. Hän kuoli joku aika sitten, onko sitä vuottakaan, kun Siiri kuoli. Ei ole vuottakaan. Joka tapauksessa en ole eläissäni koskaan tavannut ihmistä, joka esittelee, että minä olen syntinen Siiri tai kuka tahansa. Enkä minäkään esittele, kyllä mä mielelläni kerron, että minä olen rovasti lännen risukoista. Se menee ihan hyvin, vaikkei ne meidän puut siellä Vankkuverin alueella mitään risuja ole. Mutta en ole koskaan esitellyt itseäni, että minä olen syntinen Jukka sieltä lännen risukoista. Minulla ei ole siihen rohkeutta. Mutta tuolla Siirillä oli. Minä olen syntinen Siiri. Te muistatte, kun 2 miestä oli temppelissä, Jeesus kertoo tämän. Ja toinen meni sinne kirkon eteen ja nosti katseensa taivasta kohti ja sanoi, että minä kiitän sinua, Jumala, että minä en ole niin kuin nuo toiset. Ja siitä hänellä on pitkä lista asioita, joista hän luettelee, millainen hän on. Ja sitten oli se toinen mies, joka oli siellä temppelissä, joka ei rohjennut nostaa katsettaan taivasta kohden, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armo. Molemmat olivat rukoilemassa. Ja sitten evankeliumit kertoo, ja Luukkaan evankeliumissa on tällainen käännös sille. Jeesus sanoi, että kun nuo molemmat miehet lähtivät kotiinsa, niin tämä, joka sanoi, että Jumala, ole minulle syntiselle armollinen, lähti kotiinsa vanhurskaana. Tuo toinen ei. Siis Jumalalle kelvollinen. Jos me koemme tällaista mahdottomuutta, niin me olemme tuon miehen rinnalla. Tuon, joka oli siellä temppelissä, joka koki olonsa niin huonoksi. Hän joutui sanomaan, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Ja Jeesus sanoo, hän lähti kotiinsa vanhurskaan, tuo toinen ei. Kävin tuolla kirjastossa, siellä Cliff Gardenin kirjastossa. Ja siellä tuli minua vastaan tällainen kirja, John Maxwell, Ethics 101, englanninkielinen kirja, joka ei ole mikään uskonnollinen kirja sinänsä, ja on kuitenkin. Ja kun sen luin, ja tämä on lainassa sieltä, mä vien sinne takaisin, sinne kirjastoon tämän kirjan, niin tuli sellainen mieli, että joo, minä olen tuon syntisen miehen rinnalla. Olen alittanut rimaan elämässäni monta kertaa. En ole sitä aina huomannut, enkä ole aina ymmärtänyt. Mutta se vie minut tuon syntisen siirin rinnalle. Se vie niiden sen toisen miehen rinnalle, joka ei pystynyt nostamaan katsettaan taivasta kohden, joka koki itsensä
niin huonoksi. Ja sitten meillä on vielä Raamatussa tuo ihana Paavali, joka roomalaiskirjeessä kirjoittaa itsestään. Minä kurja ihminen. Kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Ja mä en niin huomaa, että mä huonosti seuraan tämän päivän evankeliumitekstiä. Hyppelen näissä raamatuskohdissa sinne tänne. Mutta muistatte senkin kertomuksen Jeesuksen elämästä, kun hänen eteensä tuli rikas nuorukainen, joka kysyi, miten minä iankaikkisen elämän perisin. Ja Jeesus kysyi häneltä, että käskyt tiedät. Ja sitten ne luetteli niitä käskyjä pitkän jonan. Se on Matteus 19 tuo kertomus. Ja sitten tuo nuorukainen sanoi, että minä olen seurannut niitä ihan nuoruudestani asti. Ja Jeesus sanoi hänelle, että jos haluat olla täydellinen, niin mene ja myy kaikki ja anna köyhille. Ja se oli liikaa tuolle miehelle. Hän lähti pois. No opetuslapset ymmärsivät, että ei, nyt menee liiaksi. Nyt menee liian pitkään. Ja he kysyivät Jeesukselta, kuka sitten voi pelastaa? Ja mitä Jeesus vastaa? Ihmiselle se on mahdotonta. Mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Kun olin nuori mies, kuljin seuroissa ja yksi synnin tunnustus on tehtävä tässä. Nuorena olin kerran Kolehdinkanton vuorossa mun hyvän kaverini kanssa. Ja siellä Himangan kirkossa oli alttarin takana lehteri, jonne ei kirkosta näkynyt. Ja me olimme nuoria ja me olimme ilmeisesti valvoneet edellisiltana. Ja silloin ne saarnat, ne seurapuheet kestivät. Yksi saattoi puhua tunnin. Mulla ei ole tarkoitus ihan niin pitkään puhua, alkaa murehdua. Ne kesti tunnin. Ja me tuon hyvän kaverini Mikkon kanssa, niin me panimme penkille pitkäksemme. Siis siellä alttarin takana siellä lehterillä, kun ei kukaan. Ja me molemmat nukuimme. Mutta luojan kiitos, me heräsimme siihen, kun se saarnamies sanoi aamen. Ja me äkkiä sieltä alttarin takaa lehteriltä juoksimme sinne alas ja teimme kolehtihaavit virran aikana ja lähdimme tekemään sitä, mitä olimme luvanneet tehdä. Ja kuitenkin niissä nuoruuden seuroissa, ja oli siellä Himangalla yksi, vaikka ei varsinaisesti saarnamies, mutta hän oli sellainen keskeinen henkilö ja hän joskus saarnasi tai puhui seurapuheen aikana. Ja hänen puheestaan minulle ei jäänyt kuin yksi asia mieleen. Hän toisteli sitä aika usein. Ja se mitä hän toisteli oli tämä. Jumala vanhurskauttaa jumalattoman. Jumala vanhurskauttaa jumalattoman. Siis mitä? Jumala tekee itselleen kelvolliseksi sen, mikä ei itsessään ole kelvollinen. Ja minusta se on hyvä sana. Ja se on totta yhä uudelleen. Opetuslapset ymmärsivät, että kuka voi pelastua. Jumalalle se on mahdollista. Jumala voi edelleenkin
tehdä itselleen kelvolliseksi meidät, jotka olemme, niin kuin eräs toisessa kohtaa Raamatussa sanotaan, kuolleet synteihimme ja rikoksiin. Yhä uudelleen Jumala tekee meidät kelvolliseksi itsessään Jeesuksen Kristuksen kautta. Se on evankeliumi. Minä etsin pyhyyttä itsestäni ja masennun, kun sitä ei löydy. Minä etsin sitä, koska haluaisin sitä. Ja sitä ei löydy. Mutta se meille lahjoitetaan. Se on lahjoitettu. Me saamme sen omistaa omalle kohdallemme. Jeesuksen sovitustyön tähden. Me saamme olla Jumalan lapsi. Ei niin, että meillä olisi siihen ansiota, vaan se on meille lahja, jonka me olemme saaneet. Jumala vanhurskauttaa jumalattoman. Mikä on ihmiselle mahdotonta, se on mahdollista Jumalalle, sanotaan se sama kohta Luukkaan evankeliumissa. Ja vielä yksi pieni asia. En tiedä, kuunteleeko kukaan teistä sellaista radio- tai nettiasemaa kuin virtuaalikirkko.fi. Virtuaalikirkko.fi. Vaimoni ja minä aina silloin tällöin keskellä viikkoakin saatamme kuunnella tai katsoa tuolta virtuaalikirkko.fi. Ja sen kanssa me käymme Turun tuomiokirkossa, Kuopion tuomiokirkossa, Oulun tuomiokirkossa, eri Jumalan palveluksissa. Ja jos saarna on huono, niin me hyppäämme sen yli tai sillä lailla. Siinä on ihan vapaus, eikä kukaan pidä kirjaa. Mutta se on mahdottoman hyvä. Me olemme iloinneet siitä kanavasta. Ja siellä on monia muita seurakuntia, joiden Jumalan palvelus sieltä löytyy ja erilaisia konsertteja ja muita. Siis virtuaalikirkko.fi. No kuitenkin, semmoisesta eräästä palveluksesta kuulin tällaisen rukouksen, joka on Pyhä Maria Pariisilaisen rukous. Se menee näin. Rohkaise minua olemaan se ihminen, jota lähimmäiseni tarvitsevat. Rohkaise minua olemaan se ihminen, jota lähimmäiseni tarvitsevat. Ja toinen ikään kuin loppukaneetti. Kuulin tämmöisen laulun sieltä netin kautta. En tiedä, onko se uusi, mutta minä en ollut kuullut sitä aikaisemmin. Kuinka lähellä on taivas maata? Siinä laulussa sanotaan näin. Taivas on maasta vain huokauksen päässä. Taivas on maasta vain huokauksen päässä. Herra meitä kuuli, nyt vierellä käy. Sulatti roudan, kun sydän oli jäässä. Maailmassa muuten ei toivoa näy. Luvannut on Herra lapsiansa kantaa, loppuun palanutkin sen uskoa saa. On kaikki valmis.